Äsken tuli tänne mun työpaikalle paketti ja tosiaan Chimiskarakille tuli nyt nämä penkit. Ja mä avaan ne tosta ja katsotaan vähän, että minkälaiset penkit sieltä nyt tuli. Eli tosiaan Chaseri isketään sitten ne kiinni. Kiitos! Eli tässä tosiaan NRG:n Prisma-mallistopenkit ja nämä on L-kokoiset. Ja tosiaan päädyin näihin sen takia, koska mä halusin tämän väriset penkit. Ja nämä näyttää mun mielestä hyvältä ja näitä jenkeissä aika paljon kans käytetään, niin tosiaan Jimi mulle sitten hoiti nämä. Ei suoraan niinku valikoimassa ollut, mutta Jimi mallikkaasti sitten etti mulle nää ja saatiin nää ihan sopivalla toimitusajalla kannessa. Vaikka näitä ei suoraan NRG:llä ollutkaan niinku hyllyssä, niin meni hetken aikaa sitten näissä. Tosi hyvät näyttää. Selkäpuoli täällä tosiaan musta ja täällä on tämmöstä glitteriä seassa. Törkeen hyvän näköinen. Huomenna aamulla me rupeaa väsään näitä sitten paikolleen. Joo, mä tulin tosiaan nyt vähän puuhastelemaan näiden penkkien kanssa. Mites kokeilla noita tonne kiskoihin? Jimilt tosta aikaisemmin tilasin noin HD-malliset Sparkon kiskot. Nää on ne laadukkaammat, kestävämmät. Katsotaan saaks mä tätä jotenkin väsättyä sinne vai pitääks sitten lähteä mallikohtaisesti etsimään tohon sopivaa. Mutta tsekataan sitä. Joo, mä oon tässä nyt väsännyt tätä kiskoa. Mä oon sit alkuperäisestä kiskosta ottanut nää kiinnityskappaleet joka nurkkaan irti. Eli porannut ne irti ja kiinnittänyt ne sitten tänne pulteilla. Mä tuun nää vaihtamaan vielä nylukmuttereihin, niin saadaan ne sitten kunnolla kiinni. Mä vähän nyt hahmotan tässä. Käyn kaupasta hakemassa sitten uudet pultit ja mutterit. Ja sit tässä tosiaan ne Sparkon kiskot. Tänne mä oon laittanut tämmöisestä paksusta lattaraudasta poikittaistuet ja sitten tänne pultataan sitten penkki kiinni. Seuraavaksi mä lähden sovittaa sitä penkkiä tohon ja vedän sitten reijät oikeisiin paikkoihin ja sitten pulttaan penkin tähän kiinni. Katsotaan sitten, että miten se siihen istuu. No niin, nyt mulla toi kisko tuossa penkissä kiinni ja sen mä vedin tosta tosiaan mustaksi kans ja tossa nyt uudet pultit, muutterit kaikki kiinni ja ne on kunnolla kiristetty sinne ja seuraavaksi mä laitan tän sitten tonne autoon kiinni. Tsekataan nyt, tässä olisi nyt penkki paikallaan. Eli se on siellä kiinni kaikissa kiinnityspisteissä ja vyöt tulee sit laitettu tässä jossain vaiheessa kun ehtii. Siinä se olisi kiinni. Sitten olisi toinen puoli kans, mut sen mä teen sitten myöhemmällä ajalla kun ehtii. Takanahan on ihan helvetin paljon tilaa. Tämähän on mulla ajoasennossa tällä hetkellä ja täällä on niinku oikeasti paljon tilaa. Tää glitterkuvio on, tää on niinku magee yksityiskohta tässä penkissä ja on kyllä törkeen hienon näköisen. Ja nyt sitten työhommien pari vierähti hän tossa semmoset 5 tuntia aika lailla kun teki. Mut nyt mä menen kuvailemaan autoon ja isken niitä nettiin ja sen semmoista. Katsotaan, kävi hakee justiinsa yhden paketin. Ureauto laittoi viestiä, että edellisessä paketissa ne pesuaineiden suuttimet oli vääränlaiset laitettu mukaan. Ja nyt tuli sit tosiaan uudet ne suuttimet pulloille. Eli tässä on nyt sitten paremmat suuttimet siihen. Ja sitten tuli vielä hydrokouttia vielä lisäksi kaupan päälle. Tänään olisi sitten ajatus pestä autoa, Crowni, kun mennään tonne Vantaalle päin viiä Benkku tonne mummin luo. Ja sit meillä on Inkakaa tänään kaksinkeskeistä aikaa ja käydään sitten pesee autoa. Ei ole vielä ollut kauheasti aikaa vielä ollenkaan pestä sitä, niin tänään puunataan sitä sitten. Nyt mä käyn hakemaan sitten toisen paketin. Ennen kuin Chaseri oli Suomessa, mulla oli tilattu siihen jakohihna ja sitten toi öljyproppu. Mutta se on nyt vihdoin tossa postissa. Mä en tiedä mikä siinä meni. Mä tein tullauksen, maksoin tullauksen. Ja sitten kun se oli 20 päivää mennyt ohi, sit mä laitoin viestiä perään, että hei mikä tässä kestää, että missä mun paketti on. Sieltä tuli vastaus, että siellä on joku 2,90 € käsittelymaksu maksamatta. Ja tosta ei ole tullut niinku mitään infoa mihinkään, että semmonen pitäisi maksaa. No sit mä maksoin sen pois, niin paketti lähti liikkumaan ja ei lähtenyt sentään takas Japaniin päin. Nyt se on tuolla postit, niin mä käyn hakee sen sieltä. No niin, nyt kävin hakemaan ton paketin. Joo, eli HKS on toi jakohihna, mutta en tuu näillä näkemillä nyt tätä käyttämään, että saa nähdä, että onks joskus mitään tarpeita, mutta semmonen nyt on tossa. Orkkis mulla sinne asennettu ja
samalla nyt tuli otettu tommonen Credin öljyproppu ja tuon magneetilla. En tiedä tekeekö mitään, mutta otettiin nyt samalla. Mutta joo, sellainen. Katsotaan, tultiin nyt tähän työpaikalle. Pesee Crownia. Mä siirretän Altethan tosta sisään. Tää on tähän pesuun nyt tulossa, niin siirrän sen tosta pois. Henka ajaa ton Crownin tosta sisälle. Käytiin siellä kylpylässä, niin varmaan silloin viimeksi autoa pesty. Mut siellä on nyt ylläri tuli taas lisää vettä. Mut otetaan paskimmat niinku liat pois ja sitten tosiaan heitetään sitä pinnotetta, sitä hydrokouttia tuihkutettavaa, mikä tuli kans pureautolta, niin laitetaan se samalla testiin. Siinä on kyllä hyvin pinttynyt toi lika tohon kiinni. Eli tässä on nyt nämä väärät suuttimet. Mä sanon nyt näitä suuttimiksi, mutta tässä on nämä väärät, mitkä alun perin tuli. Ja sitten tässä on sitten oikea. Niin näillä oikealla nyt sitten suihkitaan aineet päällä. Sillä aikaa, kun Inka tuossa vähän hinkkaa tuota autoa, niin tosiaan vyöt mä vähän alustavasti tähän laitoin. Eli tämän kuljettajan penkin vyöt. Mä näytän sitten kokonaisuudessaan, mihin ne kaikki tulee kiinni, kun mä laitan. Mä saan tästä vähän niin kuin esimerkin itselleni, kun mä teen eka kerran ja sitten mä teen toisen kerran. Niin se on helpompi sitten näyttää ja selittää. Tilasin myös noi kiskojen pohjat, semmoiset tukevammat, niin kuin oikeasti tähän malliin sopivat. Katsotaan missä vaiheessa tulee. Sitten käytännössä nämä Sparko HD-kiskot pultataan siihen kiinni ja tulee siis samalla tavalla. Mutta jää sitten nämä alkuperäiset täältä pois, mitkä mä oon väsännyt. Saadaan se sitten kunnolla tukeva kiinni ja varma päällä. Sehän on siis nyt tosi tukevasti siinä kiinni, mutta mä haluan semmoisen kiinteän pohjatuen sinne, niin tilasin semmoiset eilen. Ja täältä nyt tulee penkin välistä nämä takavyöt. Ne menee noin. Ja tarpeen mukaan, jos on takana kyydissä joku, niin noi vyöt tuosta pujottaa vaan läpi ja käyttää normivyötä. Sitten mä hommasin tuosta toiselta harrastajalta tän takalasin lipan. Se tulee tohon. Se pitää vaan maalauttaa korin väriin. Ja sitten tilasin myös tähän kontin päälle lipan. Näette sen sitten, että minkä tyylinen sieltä tulee, kun se tänne saapuu. Semmoista välipäivitystä tästä. Matot mulla olisi ajatus tehdä itse uudet mustasta ja koittaa etsiä tämmöstä liilaa nauhaa tuohon reunalle. Ja saa nähdä minkälaista siitä sitten tulee, kun löytää materiaalit. Olisi itekin jeesaa. Noin. Nyt on auto pesty ja tässä vaiheessa vedetään märälle pinnalle, vedetään pinnotetta ja sit huuhdellaan pois ja se pinnote on siinä päällä. Joo, saatiin auto pestyä ja ajeltiin tossa jonkusen aikaa ja sen semmoista käytiin syömässä näin. Nyt tultiin himaa ja varmaan tosta pikkuhiljaa nukkumaan päin. Jos uusi päivä, tänään on niinku nukuttu ja katsottu leffaa Inkakaan. Inka lähti hakemaan penkkuu tuolta Vantaalta päin. Ite rupeen duunaa varastoa pihalle, mikä mulla on jäänyt kesken, kun mulla ei ollut oikein vapaa-aikaa, että mä olisin sitä tehnyt. Nyt mä menen tekemään sitä. Katsotaan, miten paljon tässä nyt tehtiin ennen kuin tulee pimeät ja nää. Inka ja Benkö tulee tosta himaa. Ei muuta kuin pihalle tästä. No niin, sain nyt tämän toisen kulman tästä tehty. Nyt mulla on niinku kaksi reunusta tehtynyt ja toinen puoli ja takaa vielä tekemättä. Ne mä teen sitten jossain vaiheessa kun ehtii. Nyt rupeaa menee pikkuhiljaa pimeäksi, niin menen sisälle ja jatkan tämän parissa sitten joku toinen päivä. Eli tuolla vielä tekemättä ja sitten toisella puolella.
tää setti rupes aika lailla olla pulkassa taas vaihteeksi ja ensi videolla sitten todennäköisesti väsätään chaseriin niitä lattiamattoja ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Ja tota, eipä siinä oikeastaan muuta. Toivottavasti tykkäsit videosta ja nähdään taas ensi videolla. Se on täältä erää. Morjes!